Todiin, katsotaan minkälaista videoa saadaan täällä. Tuulee ja jonkun verran humisee, kun mä kuten musaa. Ja humisee, sit kun mä käännän päätä sivulle. Jos mä katon päätä tonne päin näin, tai tänne päin näin, niin ei tuule. Mä sit jos mä käännän pään suoraan, niin tuulee ja humisee korviin, niin aika reilusti humisee korviin. Että oikein... Niinku... Se tarkoittaa sitä, että ei saa kuunnetua musiikkia kunnolla, kun humisee korviin toi tuuli. Niin se ärsyttää meikäläisen musiikin mahdollisuus kuuntelua. Sitten noi hiton hiukset tulee korville. Se on ihan perseistä, kun noi pitkän hiuksen huono ominaisuus soittaa, niin tulee sitten hiuksiin. No, lerpattaa matkallakin tuuleen, niin ne lerpattaa noi hiukset, vaikka ne on ponnarilla, niin... Ja saatana lerpattaa niin, että kuin saatana ne on perseestä nytte. Kattokaa nyt, kun mitkä lerpatukset tulee tätä. Tulee tommoset ajo hiukset tänne sivuun, jotka vituttaa välillä. Et mä en halua tollasia hiuksia tonne sitten tonne noin. Tää pitää olla näin. Et hiukset piiloon. Näin. Ja tällaista nyt täällä pyöräillään taas ja mä yritän tästä saada videoa teille, mutta nyt mun täytyisi kehittää tähän fillariin se, mikä mulla on valkoisessa fillarissa se, ja mulla on juomapullo on liian pieni, tää ei meikäläisen tarpeisiin riitä alkuunkaan, toi lasten, ihan kuin lasten juomapullo. Mut isompaa mä en nyt siihen ottanut, olisi pitänyt ottaa kunnon juomapullo, mutta mä en tiedä mahtuuko se pitkä juomapullo tähän, sitten ottaa tohon kiinni. Se ottaa se tänne ylös kiinni toi pitkä juomapullo, niin se ei oikein isompaa varmaan saa tohon fillariin. Ja sitten tässä, niin mulla on sitä GoPro on telinettä tässä matkafillarissa nyt, että telinettä, mä en tiedä saako sitä tähän kiinni kuinka, tai miten sen tähän saisi sitten sillä lailla kuvaamaan, vai laitetaanko se tähän tankoon tohon sitten kuvaamaan, vai mihin mä laitan sen kuvaamaan sitten sen systeemin. Mut täällä tuulee jonkun verran, mutta toi ihanasti toi aurinko lämmittää, ai että se lämmittää mukavasti, se hellii niin, että heikkoja hirvittää, kuinka se hellii, mutta tää tuuli on kyllä semmonen, että voi sun tuules perkele. Voin kyllä sanoa, että voi tuules perkele, kun tuulee. Mutta ei auta itku markkinoille, mä jatkan tästä matkaa ja johonkin jossain vaiheessa. Sit mulla oli kännykässä ja älykellossa 66% akkua. Oli molemmissa, niin mä jossain vaiheessa niitä lataiden akkuja täyttöön, kun on varavirtaa. Niin ei mulla muuta, niin mä jatkan tästä varmaan johonkin päin suuntaan pyöräileen ja pyöräilen jonkunlaisen pyöräilyn sitten teen tänään vielä ja postipakettia mä en lähtenyt hakeen vielä, että mä haen ne jossain vaiheessa, mutta mä ensiksi mä pyöräilen, kun on näin hyvä ilma, niin ensiksi pyöräilen ja hitto kun mä en saanut kameraa saman tien kun se oli tuolla repussa, hitto kun mulla on kamera tuolla selässä repussa, niin tuli lentokone, mä en saanut niin hyvää videoa lentokoneestakin, mutta kun ei sitä kerkeä vauhdissa edes kameraa ottaa ja zoomaa ja sumuttaa, kun se ei edes käynnisty, kun se hitaasti käynnistyy ja se ei saman tien lähde nauhoittaa, kun se on käynnistynyt, niin mä laitan nappia, niin ei, kun se pitää hetken ottaa ennen kuin se lähtee nauhoittaa, sillä ei saa sillä saman tien nauhoittaa sitä lentokoneita vauhdissa, kun sä pyöräilet, niin sä voisit vauhdissa sumuttaa sinne päin ja kuvata sitä hienosti kuvata, kun tässä on hyvät zoomit, niin täällä saisi aika tarkkaa kuvaa, kun se lentokone menee, niin olisi niin hyvää kuvaa, mutta auta armias, kun mä en saanut siitä mitään. Ja täällä tuulee, niin voi vähän pörähtää tähän kameraan, mutta parempaa nyt ei ole tarjolla tällä hetkellä. Että ei voi mitään. Tuulee! Ei ole parempaa tarjolla näihin kuvia tunnelmiin. Nyt mä jatkan matkaa. Sitten lataillaan akkuja näihin vehkeisiin, kun ettei nää luikahda nää vehkeet tyhjäksi tässä. Kohta tyhjentyy meikäläisen näin kuin nämä laitteet. Paras tässä on vielä varavirtaa. 59%, kyllä sillä jonkun aikaa luikattelee menemään, mutta ei kauaa, kun se piippaa jo, että pistän laturiin, niin sit pitää ottaa jossain jonkun aikaa, että se akku on täynnä. Ja kännykäs se sama juttu, kun mä kuuntelen musaa, niin sekin voi luikahtaa tyhjäksi. Tällainen tapaus. Mutta ei tässä sen kummempaa, nyt mä jatkan matkaa johonkin tuntemattomaan, kun on näin mahtava ilma. Pyöräile sinäkin. Älä jää pelailee CSK:ta tai Fortnitea ja juomaan ES:ää. Ulkoileen sieltä, laiskimukset ulkoileen. Saa läskit vähän kyytiä. Liikkumaan näihin kuvia tunnelmiin. Itekin liikun.